No niin, arvoisat kansanedustajat ja Heidi jo käytti sanaa rakkaat, mutta edelleen täytyy sanoa, että rakkaat ihanat Setlementti-kollegat ja tietysti myös kaikki Setlementti-työstä kiinnostuneet, joita varmaan siellä striimin äärelläkin on toivottavasti runsain mitoin. Että tuun tosiaan Oulusta paikallisesta Vuole-Setlementistä. Ajattelin otsikonkin mukaisesti ehkä pyrkiä avaamaan aika konkreettisesti sitä, että kuinka monipuolista toimintaa esimerkiksi meillä on niin kuin monilla muillakin settlementeillä. Miten meidän kaltaiset toimijat pystytään ajassa eläen muuntautumaan yhteiskunnan erilaisiin vaateisiin, tilanteisiin. Ja varmaan haluan nähdä ratkaisuhakuisesti niin, että nyt eletään taas yhtä murrosta, jossa varmasti meillä toivottavasti on myöskin ratkaisuja, mitä me voidaan tähän tuoda. En lähde ihan sieltä settlementtiliikkeen historiasta, varmaan moni toivoisi, että mentäisiin Townley Halliin ja 1880-luvun Lontooseen, mutta että otin kuitenkin, kun meillä on myöskin oma 80-vuotis syntymäpäivävuosi menossa, niin ehkä meidän historiasta semmoisen ehkä järjestöille vähän poikkeavankin piirteen, että Lapin sotaa käytiin vuonna 1944 ja silloin Oulun alueen isoimpien yritysten ihmiset koki, että he haluaa tuoda settlementtityön Ouluun, edistämään hyvinvointia alueen ihmisille, että siinä yhteiskunnan ajassa oli viisautta ymmärtää, että juurikin tarvittiin settlementtityötä ratkaisemaan niitä yhteiskunnan haasteita ja ongelmia. Ja tietysti meidän toive on, että ymmärretään, että myös tässä ajassa meitä juurikin tarvitaan normaalia enemmän, eikä toisinpäin. Ja varmasti täällä salissa selvästi on myöskin sellaista viisautta, että tähän me luotamme, että myös näin toimittaisiin. Tänä päivänä Vuolle, jos lyhyesti jo tässä kohtaa kerron, niin meillä on vajaa 100 päätoimistotyöntekijää, ehkä 200, 250 osa-aikaista tuntilaista parhaimmillaan. Me toimitaan osin toiminnoissa Oulun lisäksi koko Oulun läänin alueella, että sinällään ollaan varmaan paikallisesti kohtuu monipuolinen merkittävä toimija. Meidän toimintamuodot oikeastaan on 3 tämmöistä isompaa tukijalkaa. Meillä on laaja vapaan sivistystyön opisto, jossa on sekä kansanopisto että kansalaisopisto. Meillä on hyvinvointipalveluita, voi sanoa, että hyvin laajasti niitä avaan tuossa vähän enemmän. Sen lisäksi ehkä mikä taas on meille tyypillistä, että kun meidän toiminnoissa on tunnistettu hyvin paljon erilaista tuen tarvetta, niin meillä on myöskin ollut terapia, työnohjaus, no ehkä enemmän tällä hetkellä yksilöterapiaa tekevä terapiayhtiö sitten myöskin vastaamaan niihin haasteisiin, tarpeisiin, mitä me tietysti tunnistetaan. Opistossa meillä, niin kuin tuossa Anna-Kristiinakin kertoi, että settlementit on todella iso vapaan sivistystyön toimija. Meillä on noin 7000 opiskelijaa meidän kansalaisopistossa. Sen lisäksi meidän kansanopistossa on noin 200 maahanmuuttajataustaista ihmistä joka päivä. Meillä suorittaa noin 160 nuorta aikuisten perusopetusta. Sen lisäksi on sitä tukevia hyvinkin moninaisia pitempiä koulutuksia. Hyvinvointipalveluista ehkä voi sanoa, että on ennaltaehkäisevää työtä, mutta on hyvin paljon myöskin vaativaa korjaavaa työtä. Ja ehkä juurikin näkyy, että kun ollaan riittävän laaja-alainen monipuolinen toimija, niin erilaisia toimintamuotoja yhdistäen me pystytään hyvinkin vaikuttavaa työtä tekemään. Että nuorisotyössä me kohdataan kai 4500 nuorta eri toiminnoissa. Meillä on vaativaa sukupuolisensitiivistä työtä tyttöjen poikien taloilla. Sen lisäksi meillä on monenlaista aktivoivaa, osallistavaa toimintaa eri puolilla meidän taloa. Senioritoiminnassa meillä on etsivää seniorityötä, kotiin vietävää vapaaehtoisten tukitoimintaa niin edelleen, että sielläkin taas kohdataan senioreita hyvin monella eri tavalla. Monikulttuurisuustyötä avaan vähän enemmänkin tuossa kohta. Ehkä rikosuhripäivystyksen lisäksi tuon sovittelun voisi nostaa pikkaisen vahvemmin tässä esiin ihan teille päättäjillekin, että nyt kun sovittelun osalta tiedetään, että se ollaan siirretty jo tai siirtämässä oikeusministeriön alle, sinne ollaan perustamassa tai on perustettu yksikkö, jonka alle se tulee,
meillä on selkeästi huoli myöskin siitä, että mietitään, että työntekijät ja se toiminta siirtyisi viranomaisvetoiseksi. Ja kyllä me nähdään järjestökentällä, että juurikin tämä verkostomainen matalan kynnyksen palvelu on se, mihin sekä vapaaehtoiset että ne asiakkaat hakeutuu. Et huoli on, että jos se olisi viranomaistyötä, että mitä sovittelutoiminnalle siinä tilanteessa tapahtuisi. No, rikosuhripäivystys, väkivaltatyötä meillä on tekijäpuolelle ollut jo 11 vuotta. Siellä on sekä kodin ulkopuolista väkivaltaa että sitten seksuaalirikollisille myöskin palveluita. Et sielläkin ollaan aika erityisissä, erikoisissa, vaativissa työmuodoissa. Vapaaehtoistoiminta tietysti meillä yksi iso toimintamuoto. Täällä oikeastaan meidän infograafi, josta vähän ehkä avautuu, että miten meidän toiminnan vaikuttavuus kaikkinensa Oulun alueella on, että me kohdataan eri toiminnoissa yli 13 000 ihmistä vuodessa. Sieltä jos jotain nostoja otetaan, niin meillä vapaaehtoisia pystytään osallistamaan yli 400 vapaaehtoista vuosittain eri toimintoihin. Meillä autetaan vaikka väkivallan tekijöitä melkein 200 vuosittain. Sovittelussa meillä on vajaa 1000 aloitetta ja niin edelleen. Että tästä ehkä vähän avautuu, että se järjestöjen, settlementtien toiminta on todella monipuolista, laaja-alaista ja sillä on monilla paikkakunnilla tosi vaikuttavaa merkitystä hyvinkin monessa eri yhteiskuntaryhmässä ja eri tilanteissa. Mä otin tähän ihan oikeastaan 3 esimerkkiä tähän loppuun, että jos ajatellaan meidän vaikkapa monikulttuurisuustyön kokonaisuutta, niin taas se, että meillä on isohko opisto monikulttuurisuudessa, niin se on tietysti yksi meidän tukijalka, mutta sen ympärillä meillä on ollut 25 vuotta jo tällainen monikulttuurinen kohtaamispaikka, jossa me on kohdattu esimerkiksi 23 vuonna 4100 ihmistä. Ja ehkä tässä tämä kahdensuuntaisuus on kauhean tärkeää, että näistä 4000 1000 ihmistä on maahanmuuttajataustaisia. Ja meidän se tavallaan kahdensuuntaisuus juuri, että meillä on todella paljon toimintaa, jossa on kantasuomalaisia ja maahanmuuttajia. Että tämä ehkä semmoinen niin kuin aina huomiota, kun puhutaan maahanmuuttajista, maahanmuuttotyöstä ja monikulttuurisuustyöstä, niin jotenkin unohtuu ehkä tämä kaksisuuntaisuus. Tietysti syrjäytymisen ehkäisy, turvallisuuden tunne niin on semmoisia, mitä me ihan sillä osallistamisella jo tehdään. Tarjotaan yhteisöjä, mihin he pääsevät mukaan, mutta sitten meillä on todellakin esimerkiksi radikalisaation ehkäisyssä ollut todella merkittäviä hankkeita viimeisen 9 vuoden aikana. Et voi sanoa, että niin kuin meidät 2015 sisäministeriö pyysi silloin käynnistämään radikalisaation ennaltaehkäisyhanketta. Sen jälkeen on sitä työmuotoa oikeastaan aika paljon myöskin oltu jatkamassa. No, työllisyyden edistäminen tietenkin ehkä semmoinen vielä yksi lisää elementti, mikä monesti ehkä jää näkymättä, mutta että itse laski, että meillä on 21 erillistä toimintoa ollut viimeisten vuosikymmenien aikana juurikin monikulttuuristen työllistämiseen, että selkeästi asia, jossa voitaisiin vahvemminkin varmaan roolia ottaa. No täällä sitten 3 ehkä tällaista nostoa näistä oikein poikkeavan erityisistä toimintamuodoista, mitä meillä on ollut. Meillä on tämmöinen, siis kerroin jo meidän radikalisaatio ennaltaehkäisystä. Me ollaan yläkouluille käyty tavallaan antamassa apuja ryhmissä siihen, että miten tunnistetaan radikalisoituminen nuorilla. Me on tehty opetusmateriaalia siitä, että miten opettajat voi sen teeman ottaa keskusteluun. Tästä on tosi paljon ammattikorkeat muut tilannut meitä aineistoa, että miten pystytään tuota ennaltaehkäisemään. Sokerideittailu, toinen, jossa selvitettiin nuorten osalla, että miten tämä ilmiö näyttäytyy. 70% oli kuullut siitä ilmiöstä, 7% oli omakohtainen kokemus. Noin 300 vastaajaa. Sitten on Lyra-hanke, joka taas on tämmöinen settlementtien yhteinen
jossa taas mietittiin, että miten saataisiin seksuaaliväkivallan uhreille tasapäisiä palveluita myöskin tuonne maakuntiin ja pienille paikkakunnille. Siinä myöskin oli ehkä se, että ammattilaisille annettiin välineitä asian käsittelyyn. No mä oikeastaan, jos Heidi aloitti visiolla, niin mä taas lopetin tähän, että mitä me tehtiin 25 vuoden visioa vuonna 2019 oikeastaan. Koronaa ei vielä ollut, mutta että silloin me maalailimme sen, että me halutaan olla vahva arvostettu yhteistyökumppani, joka rakentaa tasa-arvoista, yhdenvertaista, kestävää yhteiskuntaa. Se näkyy varmaan siinä, että me ollaan tosiaan erilaisiin hyvinkin poikkeaviin ilmiöihin, haasteisiin rohkeasti tartuttu, on se radikalisaatiota tai monia muitakin toimintamuotoja. Me halutaan olla turvallinen yhteisö niin meidän asiakkaille kuin työyhteisönä. Tuo voi sanoa, että ihastuttavasti näkyy kyllä eri kyselyissä muissa, että se turvallisuuden tunne juurikin meidän osallisilla tulee siitä meidän arvoperustasta, mikä näkyy. Sitten tietysti me halutaan, meidän slogan on, että luomme yhdessä kasvutarinoita ja juuri se, että me halutaan erilaisia laaja-alaisia kasvutarinoita olla mahdollistamassa. Se, mikä tietysti meillä kaikilla varmaan järjestöillä tässä ajassa on se tietty haaste, että mikä on se meidän visio sinne 5 vuoden päähän. Että meillä on juuri oma strategiatyö käynnissä ja me tunnistetaan tietenkin, että meidän täytyy uudistua, mutta että mihin suuntaan, millä tavoin, jotta varmistetaan, että myöskin meidän palvelut saadaan yhteiskunnassa säilymään ja vahvistumaan. Mutta että tässä meidän toiminnasta nyt nostoja Oulun suunnalta. Että tässä ihan sama, että jos jollain heräsi jotakin kysymyksiä, ajatuksia, kommentteja, niin on varmaan hetki niille aikaa. Joo. Ihan vaikka yhteinen kysymys kummallekin tai kaikille settlementtien. Joo, Akilisen kansanedustaja tässä kysyn ihan yhteisesti kaikilta, että ihan tiivisti, että settlementtien tulopohja, niin mitenkä se muotoutuu vaikka prosenteissa tai jollain muulla tavalla ilmaistuna? No meillä itsellämme, tällä hetkellä meidän koko vuoteen tuotot taitaa olla jossain 8 ja 9 miljoonan välillä vähän vuodesta vaihdellen. Siitä meidän opistotoiminnan valtionosuuksista muodostuu semmoinen 35-40%. Hyvinvointipalveluiden osalla me ollaan tietysti monen rahoittajan äärellä, mutta meillä on hyvin pitkälti avustusrahoitteista, että se on se sitten sovittelutoimintaa, rikosuhripäivystystä tai STEA-rahoitteisia toimintoja. Itse olen huolissani siitä, että nyt pitäisi tunnistaa, että jos meitä lähdetään supistamaan, niin kun meidän se kriittinen volyymi pienentyy niin kuin kovin paljon, niin juuri tämmöinen kehittämisvalmius myöskin poistuu. Et kun meille jää enää hallintoon, kehittämiseen resursseja, niin ei me silloin luoda tuommoisia lyyrähankkeita tai sokerideittausselvityksiä tai radikalisaation ennaltaehkäisyä. Silloin meillä rahat riittää vain ja ainoastaan siihen pelkkään asiakastyöhön. Että kyllä niin kuin meillä huoli on juuri täällä meidän hyvinvointipalveluiden puolelta. Totta kai me luodaan, niin kuin tuossa oli meidän terapiayhtiö, tietenkin kansalaisopistossa opiskelijamaksut on iso, että myöskin sitä muuta tulovirtaa, mutta kyllä me ollaan hitusen huolestuttavan paljon riippuvaisia myöskin näistä avustuspäätöksistä. Mä luulen, että kaikilla on aika erilainen, mutta silti se koostuu erilaisista julkisen varoin kustannetusta. Meillä on noin 7 miljoonaa se järjestön budjetti ja siellä se jakautuu niin, että STEA on reilu 1 miljoona, THL:stä tulee joku reilu 500 000. Eli tavallaan ne koostuu tämmöisistä. Se, mitä me ollaan kasvatettu viime vuosina, on nimenomaan niin kuin ESR-rahoitteiset ja niin, että me tehdään niitä yhteistyössä kaupunkien kanssa. Me ollaan tehty siis Espoon kaupungin, Vantaan kaupungin, Helsingin kaupungin kanssa. Ja se on mun mielestä ehkä, jos mä itse ajattelen tulevaisuutta, niin tavallaan semmoiset PPP-mallit, jossa ne tulee niin kuin eri puolilta
ne toimijat ja rahoittajat, ja niistä pystytään rakentamaan taas sit jotain uutta, ja juuri sitä, mitä Jussi sanoi, että tarvitaan innovaatioita ja eri tavalla tekemistä. Samoin kuin OKM:stä tulee opistotoimintaan. Meitähän on kritisoitu vähän siitä, kun me ollaan Helsingissä ja meidän kustannusrakenne on vähän toinen sillä kansalaisopiston puolella, niin että meidän kurssit on niin kalliita, mutta ne on otettava sieltä, niin kuin tavallaan ne kurssimaksut on varmasti kalliimpia kuin vaikka Helsingin kaupungilla, johtuen siitä, että kaupunki subventoi niitä ja me eletään sen valtionrahoituksen puitteissa. Me ollaan yritetty rakentaa se sitten taas sillä tavalla, että ne, mitä me tarjotaan, on jotain erityistä. Et esimerkiksi meillä on todella laaja kielivalikoima niin kuin hebreasta alkaen ja tosi laadukkaat opettajat. Et ehkä sitten niin kuin tavallaan on rakennettu toisen tyyppinen se. Mun on pakko sanoa tuohon kansalaisopistotoimintaan, kun sieltähän myös leikattiin meiltä viime vuonna aika paljon. Selvittiin ja pystyttiin rakentamaan se uudella tavalla. Mutta se, mikä meitä harmittaa, mistä me jouduttiin leikkaamaan, oli nimenomaan se jalkautuva opistotyö. Esimerkiksi siellä Merirastilassa, niin meillähän oli ilmaisia kursseja. Eli siellä opetettiin kaikenlaisia asioita, mutta ne oli pakko, niin että ei ollut varaa tehdä enää ilmaisiksi tai ihan 10 hinnalla jotain kursseja, jotka toisaalta sit sille tietylle asuinalueelle, jos me mietitään segregaatioilmiötä, niin olisi ollut tosi tarpeellista. Kyllä. Ja kansalaisopistojen osalta ehkä on pakko myöskin tätä tiettyä epätasa-arvoisuutta ehkä tässä kohtaa tuoda esiin, kun on päättäjiä, että kyllähän haaste on, että kun kentältä säästetään saman verran siis kunnallisilta ja yksityisiltä, joka tarkoittaa sitä, että hyvin monet kunnat ohjaa enemmän tukea kansalaisopistoon, jota tietenkään me ei voida tehdä, että Oulussakin paikallista opistoa kuitenkin yli 1 miljoonalla kaupunki tukee joka vuosi, ja se ei tue meitä kuitenkaan eurollakaan. Ja kuitenkin me samoja sisältöjä tarjotaan, että kyllä tämä sinällään on semmoinen ehkä myöskin keskustelun arvoinen asia, että pitäisikö tätä kilpailuasetelmaa myöskin olla jotenkin tasapainottamassa. Mutta että tässä varmaan aika meni jo pitkäksi, kiitos. Vai siellä oli vielä? No, voisin itse asiassa vastata Akin kysymykseen tämmöisen pienemmän settlementin puolelta. Eli Henna Karhapää, Joensuun settlementin toiminnanjohtaja. Meillä on 13 työntekijää. Meidän rahoitus koostuu 90% STEA-rahoituksesta. Meidän nuorisotyö saa vuosittain 169 000 euroa, meidän seniorityö 149 000 euroa, meidän uusi aikuistyöhanke, jossa me otetaan koppia jälkihuollon nuorista, kuntoutustuella olevista aikuisista saa 124 000 euroa. Nämä on tosi pieniä summia. Nuorisotyössä me kohdataan yli 2000 pohjois-karjalaista nuorta, seniorityössä oli 700 syrjäytymisvaarassa olevaa ikäihmistä, jotka asuu maaseutualueilla. Ja sitten meidän tässä nuorisotyön tai tässä aikuistyöhankkeessa, niin nyt ollaan jo 79 jälkihuollon nuorta ja kuntoutustuen aikuista kohdattu pelkästään huhtikuusta lähtien, kun aloitettiin. Jos STEA-leikkaukset kohdistuu meihin samassa mittakaavassa kuin muille, että jos ne on yhtenäiset ja lähtisi vaikka 15% tai 25% tai se 1/3, niin meidän koko toiminta päättyy. Kyllä. Meillä ei ole mistä leikata. Me ollaan yritetty kehittää palvelutoimintaa, mutta se tarkoittaa sitä, että siihen tarvitaan henkilöresursseja, jotka kehittää sitä toimintaa. Ja me ei voida käyttää STEA-rahaa siihen, eli se on joko vapaaehtoisvoimin, vapaaehtoisesti kaipaa sitä tukea siinä arjessa. Niin on tosi isoja settlementtejä, jotka on jo vuosikausia tehnyt ja heillä on se infrastruktuuri ja niin edelleen, mutta sitten on meitä pienempiä, että jos meihin kohdistuu samanlaiset semmoiset pienet shaveaukset sieltä päältä, mitä muihinkin, ne 15%, niin se ehkä kestettäisiin juuri ja juuri, mutta muuten se on kuin dominopalikat, me kaaduttaisiin. Halusin vain tuoda esille. Kiitos. Ja kyllä ehkä tuosta, anteeksi vielä 20 sekuntia, mutta että voi jatkaa, että meidän varmaan huoli on se, että ihan vaikka vapaassa sivistystyössä leikattiin tasaisesti kaikilta 14%. Toive on, että pystyttäisiin yhdessä löytämään ne oikeat kohteet, josta säästetään, koska juustohöylääminen vaan vie tavallaan toimintaedellytykset melkein kaikelta. Et kun kyllä meillä nyt on jo niin tiukasti rahoitettuja meidän toiminnat, että vaikka 10% kaikesta, niin se saattaa olla näin, että se ei ole enää mahdollista mitään jatkaa. Että mieluummin löydetään yhdessä ne asiat, mistä juurikin säästetään sitten kokonaan, jotta ei tarvitse kaikkea meidän menettää.